Järvisen Antti tässä. Hyvää huomenta päivää, mihin kaikki kuka tätäkin katsoo. Tämä on mun lopputyökurssille opiskelijan digityökalupakki Jyväskylän yliopistoon ITKP 0004-20. Mä kerron tällä videolla nyt jotakin, mitä mä oon tämän kurssin aikana tehnyt ja mihin mä oon tutustunut. Lähinnä nyt noista perustyökaluista, mistä lähdettiin tämän kurssin johdannossa, niin olen käyttänyt Facebookia aikana, enää en ole siellä mukana. Tuntuu, että Facebookista on tullut sellainen työkalu, että ihmiset kertoo, että aamukahvit on juotu, että mitä hän sitten tekisi, ja sitten siellä on 57 tykkäämässä tai 570 tykkäämässä, ja se informaatioarvo ei ehkä ole sitten ollut itselle ihan semmoinen sama kategoria mun mielestä hyödyntää Twitteriä ja Instagramia, niin niissä mä oon mukana, ne on semmoisia nopeita somekanavia, mitä mä seuraan pääsääntöisesti sieltä Twitterin ja Instagramin kautta, katon kyllä sitten jotain uutispätkiä tai urheiluun liittyviä, musaan liittyviä juttuja. YouTube on itselle tämän tehtävän lopputyön kanavana niin sillä tavalla tuttu, että paljon videoita toki katsonut, erityisesti 80-luvun hard rockia, mutta itse en ole sinne ikin mitään tuottanut, eli saa nähdä, miten äijän käy. No, aloitellaan sillä, että mihin mä pääsääntöisesti eniten tutustuin tämän kurssin aikana, niin oli mä saan mun työpöydän auki, pieni hetki. Katsotaan, okei, ei tuo. Täältä näin, niin jos näkyy nyt mitä mulla on auki täällä, niin mulla on hirveästi täppiä auki ja menen sitten tuonne kurssialustalle ja täällä tosissaan oli tuo tekijänoikeus- ja tietoturvatyökalut, mistä mä aloitin ja erityisesti täällä mä tutustuin tuohon Copyright-tilan kouluun, mikä oli tosi mielenkiintoinen sivusto siinä määrin, että siellä on eri luokka-asteille erityyppisiä tehtäviä ja itse sitten lähdin tekemään on tällä hetkellä lukion opinto-ohjaajana lähdin tekemään lukioon liittyvää tietoutta, tämmöistä lopputestiä pelin kautta tekijänoikeustaitoja ja teosten käyttötaitoja ja tiedonhankintataitoon liittyvää juttua. Ja mä koen, että nämä ovat semmoisia tärkeitä taitoja opettajille nyt ainakin, mutta sitten toki opiskelijoille, kun he jakaa tuolla netissä tietoa tai tekee koulun töitä, niin tämä olisi semmoinen hyvä sivusto, mistä voisi lähteä liikkeelle. Ja siellä oli paljon tekstiä, paljon videopätkää, asiantuntijaluentoon, mistä sitten sai tietoa näistä eri asioista. Ja mä koen, että mä opin ihan älyttömästi. Olin tosi huono tuossa testissä, tein monta kertaa sen, mutta loppupelissä sain sitten diplomin, sain sen suoritettua tuolla marraskuun loppupuolella ja hyväksytysti läpi, mutta että monta kertaa oli sormisuus, että miten tämä nyt näin meni ja mitä kaikkea tähän asiaan kuuluukaan. Et oli tosi mielenkiintoinen. Tuohon tekijänoikeus- ja tietoturvatyökaluihin liittymässä semmoinen valheenpaljastaja-sivusto, mikä oli Ylen nettisivuilla. Ja tämä oli oikeasti tosi mielenkiintoinen. Mä en olisi ikinä arvannut, että netissä on niin paljon kaikkea potaskaa niin sanotusti ja on hirveän vaikea arvioida, mikä otsikko tai uutinen on totta ja mikä ei ole. Varsinkin kun oli englannin kielen, niin sitten, että mitä mä tuossa kattelin, niin muutama juttu meni vähän, että luin vaan pintapuolisesti, että en paljon syventynyt, mutta ihan sama vaikka se olisi ollut suomeksi tai ruotsiksi, niin netti on kyllä täynnä kaikkea, että pitää olla tosi varovainen, mitä siellä lukee, miten tietoa varsinkin jakaa sitten. No sitten siellä oli tiedonhankintatyökaluista kurssilla osio, missä itse sitten lähinnä menin sitten katsoa Google Scholaria, koska tällä hetkellä on tehnyt paljon tuonne kasvatustieteelle ja tuonne IT-tiedekuntaan näitä perusopintoja jotakin, niin itseä kiinnosti saada selville esimerkiksi tuosta digilukutaidosta puhutaan paljon, niin mitä sieltä löytyy. Ja olin kyllä yllättynyt sillä tavalla, että kun pistin Google Scholariin niin digilukutaidon, niin ei sieltä oikein tullut mitään. Se ehdotti mulle suoraan medialukutaitoa tuohon sitten, ja sitten mä vaihdoin sen
vaihdoin sen medialukutaidon, niin se jotakin toi lisää tietoa, mutta suomen kielellä niin hirveän vähän tuntuu olevan sit tietoa vielä tässä vaiheessa. Ne on englannin kielellä sitten digiliteracy, niin sieltä rupeaa sitten löytyy aika paljon kaikkea. Mutta hyviä välineitä aikanaan Gradua tehnyt Psykalle tosi kauan aikaa sitten, niin ei ollut olemassa oikein tämmöisiä, että kirjastossa selailtiin sitten kirjaston järjestelmien kautta, niin kyllähän tämä helpottaa niin opiskelijaa tänä päivänä tosi paljon. Seuraavana kurssilla oli ideointi- ja suunnittelutyökalu. Mä vähän kokeilin siis kaikkea, jokaisen jotakin, vaikka ei olisi sinänsä varmaan tarvinnutkaan. Mä oon hirveän utelias ja mä haluan niin ottaa asioista selvää, sen takia mä vähän näitä kattelin kaikkea. Eli tuo ideointi- ja suunnittelutyökaluista, niin siellä oli semmoinen whiteboard, mä kävin sitä sitten, digitaalinen valkotaulu kokeilee pikkusen ja mä veikkaan, että se voisi hyvinkin toimia itse asiassa lukiossa ryhmätöissä luokassa, kun ollaan opiskelijoiden kanssa, niin opiskelijat voisivat sinne liittää tietoja ja tämmöisiä vastaavia eri sovelluksia, nyt on muitakin, mutta toi voisi toimia hyvin siinä, että lisätään tietoa, vaikka sitä mielekarttaa tai muuta, jokainen lisää sinne tietoa tai ryhmittäin lisätään, niin voisi toimia hyvin siinä asiassa. No sitten työkalut esitysten laatimiseen osiossa, niin toi Google Slides oli, mitä mä ehkä eniten kokeilin, ja Padletia pikkusen katoin, että miltä se Padlet näyttäisi, että mitä sinne voisi laittaa, että huvikäyttöön, niin mä ajattelin, että kohta kun on joululoma, niin mun pikkupoika tykkää katsoa, kun joulupukki matkaa ja käy semmoinen Norad Santa Tracker on tuolla netissä, niin jonkun tämmöisen kauttahan me voitaisiin, ja tuossa on itse asiassa menin sanoa, että pojan piirtämä, mutta isi on piirtänyt itse tuonne, eli joulukuusen tuohon joulufiiliksissä ja vähän joulupukkimatkaa, ei ole krööniä tuonne, niin laittaa. Niin, joten tämmöiseen tiedon jakamiseen tai yhteiseen tekemiseen vaikka ryhmätöissä voisi sopia hyvinkin tämä. Mutta sitten tuo Google Slides, niin mä ajattelin, että esimerkiksi opiskelijat vois portfoliota tehdä. Lukion alusta voitaisiin ruveta tekemään erilaisia, tai niin kuin portfolioon lisätä tietoja ja taitoja, vähän niin kuin CV-tyyppisesti, mutta että mitä vaikka opiskeluun liittyy, tai lukion alussa monella on haaveammatti joku, ja sitten miten se matkan varrella muuttuu vaikka opintojen edetessä, niin mä ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen ihan hyvä työkalu, mikä täältä löytyy, että ottaa se käyttöön, että opiskelijat sitten kirjoittaisi niistä omista vahvuuksista ja osaamisista ja työkokemuksistaan, kesätöistä, mistä tahansa tänne laittaisi tietoa, mistä ne tykkää, onko se 80-luvun hard rockia ja niin poispäin, ja mitä kielitaito, IT-taito heillä on. Niin mä ajattelin, että tämä oli hyvä väline kyllä tämä, että otan 100 varmasti tuon portfolio-työkalun mukaan sitten. No sitten siellä oli seuraavana niin valmisten tuotosta jakamiseen ja näitä erilaisia välineitä, ja joskus on aiemmassa työpaikassa kokeilu blogin kirjoittamista tai sain kirjoittaa blogia WordPressin kautta, ja se on sinänsä aika uusi maailma itselle, että en ole tehnyt, toki paljon on tekstejä tuottanut, on ollut lehtihaastatteluja ja muihin kirjoittanut, mutta tämmöinen blogi, että itse asiassa niin LinkedInihän on, että jos sitä voisi ajatella, niin se on hyvin samantyyppinen kuin tuo blogi jossain määrin. Sinne on kyllä kirjoitellut paljonkin juttuja ja koen, että se on ihan hyvä keino myös löytää niitä työnantajia, työnantajat löytää potentiaalisia työntekijöitä. No, tämä lopputyö tietysti sitten pitäisi julkaista jossakin, ja ajattelin, että nyt kun saan tämän Teamsillä tallennettua ja Teamsia on tässä hyödyntänyt, mikä on itse asiassa aika uusi väline kuitenkin, että saa nähdä, miten tämäkin nyt onnistuu, mutta ihan mielenkiintoista, että pystyy jakamaan näyttöä ja tekemään erilaisia esityksiä myös Teamsin kautta, niin esimerkiksi tämä issu, mikä oli tuolla lopussa, oli vinkkinä, niin voisi hyvin jotain omia, mä käyn urheilupsykas esitelmään, mä sanon silloin tällöin, niin tehdään vaikka joku PDF ja jakaa se tämmöisen kautta, vähän niin kuin tablettimuodossa, niin on aika mielenkiintoista. Mutta tämmöiset
ideat ja näkemykset. Mulla oli tästä kurssista tosi hyviä tietoja, äärimmäisen tärkeitä mulle opettajan ammatissa erityisesti. Tekijänoikeuksista opin paljon ja olen edelleen aika noviisi siinä, mutta sitten tämmöisiä, mitä halusinkin, just tämä kurssin otsikkokin on digityökalupakki, niin just tällaista, että saa niitä työskentelyvälineet, millä voi opiskella ja opintoja noille lukiolaisillekin elävöittää, että se ei ole aina sitä, että joku paasaa eessä, vaan että saa itse tehdä ja tuottaa. Ja on se sitten joku Ensio Kaaden, että ne laittaa sinne, että mikä musta tulee, ja sitten yhdessä katsotaan taulut, mitä näyttää. Mutta se elävöittää hyvin paljon tuota tekemistä. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin tästä tähän, niin kuin joku urheilutoimittaja aikanaan sanoi, oli tosi hyödyllinen kurssi ja tykkäsin tosi paljon ottaa asioista selvää ja otan tästä eteenpäin vielä lisää selvää, mutta tässä lyhykäisyydessään tämä mun esitys ja kiitos paljon kurssista, oli tosi antoisa. Moi.